let's move. How long has it been since I met you? 6 hours, maybe 7? It's been... eventful. 6 months on my own. Surviving. Barely. Okei, 6 kuukautta meni. Aika pitkä aika. This, on the other hand, mostly... feels like a nightmare. Mostly. Chief? Are you okay? Totuus, todellinen vastaus, ei. What you said back there about Cortana? You let her down? I don't understand. Your mission was to... destroy her. But you didn't. What happened? Halsey initialized you. I was supposed to deploy you. And you did, right? Yes. So what happened? Atriox came for you. He attacked the Infinity. We fought. He won. He won? Atriox beat me. Surgically. Precisely. Brutally. Next thing I remember, I was being woken up in this Pelican. Do you want to know who killed her? You need to know. She was important to you. Very important. She's... this ring. It's not like the others. There's something else here. And that's why I'm still here? Second spire coming up. Where do I drop you off? Close. Close it is. Call me in when you're done, Chief. Wow! Look at the spire. It's so... new. Evolved. Different. Not like the last one. And you're sure this is the one? It's acting as the command spire. Coordinating the repair operation. Can you shut it down? Hopefully. We just need to look for a door. Ovi pitäisi löytää. I will kill the demon myself! No, siinä on ovi. I'll get this open. Is there a problem? I don't think so. Okay. Okay, there might be a problem. Something, and I think we know who, has modified the sequencing needed to access the spires. Plan B. Really, at B? Seems higher. Okay. Plan B. Mielenkiintoista.
beacons are part of a ring-wide communications network. They can adapt to any frequency, any purpose. It's quite incredible, really. Get me inside, and I should be able to use the pulse to reconstruct a pure version of the sequence. Should. I'm making this up as I go along. You see that, Chief? What are they? Banshees. Just tommosen saisi kaapattua. Ei ole tarkoitettu ilmaa, mutta... Noihin ei välttämättä pysty niinku... Niin. Yksinkertaisesti niin hyppäämään kyytiin. Välttämättä niin helposti. Rifle en tykkää. Typically one of them.
Taxi! Hopping in. Disembarking. Sir? Okei, kimppa kyytii vaan niin kuin tuolla on iso ase. Terve. Tuus mukaan. I'm aboard. Let's go. Feels pretty incredible to be fighting alongside a Spartan. I heard that. This is my stop. I'm in. No niin. Siinä joo, viis mariinia menee. Karkoitetuille. 6 kuukauden ajan, mutta... Well, I'll be. Another fob platform, chief. Claim it. Improve targets down. Bunch of sad sack covering jets. Ja toi plasmagranaatti on semmonen... Aika monen uhka, että se saattais... I'm hit! Tän kyllä pilata aika tehokkaasti tän osaa. Pitää vaan pitää etäisyyttä ja pommittaa näillä massiivisilla aseilla. We're not budging. We're holding Marines. Wanna hear a great joke? Stand right in front of me. Damn right we do! Oops. Kill that jack! Not letting up! One's hit. Whoa, are we gonna have to start keeping score? Enemy grenade, move! Incoming! Nice work, he's down. Hoorah! I hope you don't expect to walk out of here alive. More of that! That all day long. Chief, Fob November's ready for capture. Let's get rid of those hostiles first, Chief. We're with you, Chief. Fob capture complete, Chief. For most of the war, this was about as deep in Banished territory as the UNSC could reach. Can you imagine what it was like? Trying to protect this Fob from the Banished? So many lives sacrificed. Okei, okay, sinä lähdet pois siitä. Te ette jää alle. Ei, ei, ei! Murukka meinaa jäädä alle. Noniin. Tuolla on pari tuommoista eliittiä, niin vastustajaa, niin ne vois pistää hengiltä. Käydä murhaamassa tyynesti. Not too late to turn back, you know. Oh, wow. This is really something. HVT in range, Chief. Captain Arthok. A really nasty one, according to his rap sheet. He took out 3 ODST squads in a single op. Don't underestimate him, Chief. ODST on ihan kovia poikia ja tyttöjä kyllä tässä. Looks like they're running! 6 months and you're still trying to get him! Contact is down. You're a maniac and I kind of love that. Hyvin sanottu. Singon ottaminen mukaan taisi olla ihan hyvä idea. We're still alive, alien bastard. Se on silloin vähän liian iso ase nyt kyllä. Lost visual. What? Lost them? Eliminated.
Now take out the rest of the squad. You're really into this, huh? Räjähtäviä kapseloita. Arthok was no match for you. Well, as I expected anyway. I bet he was surprised. Arthok wreaked havoc on UNSC colonies for years. No doubt about it, he got what he deserved. I'm with you. Let's roll. Here we go. Enemy down. UNSC's finest, right here. Eli tuolta pääsee yli. Kyllähän tämäkin taktiikka tietysti toimii. Inside the beacon. Let's find a way in. Vanhoissa haavoissa oli vähän ehkä sillä, että onko näistä hirveästi hyötyä näistä marineista, mutta tää näyttää ainakin kohtuullisen tehokkaalta taktiikalta. Nää on aseistettu. Mä en nähnyt tuota granaattia. Nyt on tuo mä nähnyt. Ainoastaan mikä olisi tehokkaampaa se, että panssarivaunun kyytiin saisi niinku Halo 3 tai niin mariiniryhmä ja niille isot pyssyt. Chief.
Let's see what's inside. Rämä tulee perässä. Something has been found. Something that should not exist, yet does. I believed that the flood represented our ultimate test. No ja sen takia tehtiin halorenkaat, joo. Kuulostaa kivalta. Ja toihan, jos sitä Fladia pitää verrata johonkin, niin sitten asiat on pahasti. Okay, let's do this. You know, this might actually work. Vahva ehkä. Or maybe not. What is it? I can't construct the sequence. Well, not all of it. I don't have enough data. Then we get some more. Okay. Anna kuorvaa. Meidän pitää mennä muut beaconit sytyttämään. Jokin neljä. Joo, kolme vaan tai neljä. Tää ehkä vähän ottanut osumaa, mutta... You got family, chief? Anyone special out there? No. Then, why do you do this? Again and again. It's all I know. What about you? Do you have anyone out there? No. Not anymore. I'm sorry. It's just been so long since anyone's even asked me something like that. It's gonna be okay. We're with the Master Chief. He'll make it okay. Won't you? Kovia paineita. Suoraan vaan eteenpäin. Copypaste mission tehtävät. Joo, se on nimenomaan ihan iso ongelma, että sitten ne ei ole kovinkaan erilaisia. Et se on ehkä niinku tämmöstä turhaa grindausta. You sure you wanna do this? Last mistake you'll ever make. Come on, get close. Kill that turret? I like my organs where they are. Kun siis proseduraalisesti generoitu sisältö ei ole ikinä kuratoitua. Ja mikä meillä niin kuin viime vuosikymmenenä on nimenomaan internetissä tullut, on se, että kuratoidaan sisältö. Eli Google valitsee meille tiettyjä juttuja jollain niiden omalla logiikalla. Eli suosittelee käytännössä meille jotain tiettyä sisältöä. Tietyllä tavalla niin kuin se kuratoinnin niin kuin striimaajakin hoitaa. Aha, suoraan edessä on yksi. Okei, kuka ottaa?
Ready to move. Tarvittiin menettää useampi kuin yksi mariini. Näin mä se jalkautuminen on aina vähän tota vaarallista. Pitäis vallata tota noin niin kuin joku FOP, niin... Root sniper. Tulivoima nimittäin väheni aika radikaalisti. The UNSC is not going down that easy. That's how you win a war. See you in hell, Vanished. Jaa, heittäähän tää on... Tää on kyllä niinku... Eturenkaat on vaan akseleita. Armeijalaatua. Until today, we're taking this checkpoint down. Thought you might say that. Security consoles in the gatehouses ahead. Let's kick in some doors. See you in hell, Banished. We're not dying today, Marine. Has the Master Chief come to challenge Rivet? Aika jalkautua. Voisi ottaa sen tarkkuuskiväärin itse asiassa käyttöön. Mitäs näin? Nää kaksi on näköjään vieläkin hengissä. Two to go.
Barry ei ole tässä. Vähän ehkä tuolla Spider-Man kaapelilla hyppäämään tilanteisiin. Vähän sellainen tietämättä missä ne on. The first gate is down. Two to go. Ampumaan selkeä. Tuntuu siltä, että ekalla kerralla menee aina parhaiten. The first gate is down. Two to go. No. Jatkuvasti mulla on myöskin semmonen vähän harmi tässä, että tää ei meinaa tarttua joka paikkaan tää. Varsinkin kun mä käytän tätä nimenomaan pakenemiseen niin tilanteesta. Se on sama, etteikä yritys menee tosi pitkälle seuraavat 10 feilaa. Se on muuten ihan totta. Se on kumma juttu. Kaverilla on ihan iso pyssy. Sä voisit ottaa vähän isomman pyssy. Te tarvitte vähän isompia pyssyä kyllä täältä näin. Sure you don't want to hang on to this one, sir? Sitten, pitäisi päästä tosiaan niin kuin sisään. Ja... kerrankin pistetty järkevään paikkaan. Hello.
ihan hyvä pyssy, mutta... Oi oi. Ionisaatiota. Se ionisäde, mikä tosiaan aiheutti pahennusta. Auts, tolla tykkää. The gates are down, but if we really want to shut this checkpoint down, we need something a little more permanent. Got it. The primary power source is a generator. It's in a structure on the cliffside above. Acknowledged. Extinguished.
Okei, täytyy myöntää. On tosta beaconista joskus hyötyä. Juurikin tuosta laitteesta. UNSC can move freely across this part of the ring for the first time in months. The Banished just lost some long-held territory. And you took it single-handedly, Chief. If Esherim wasn't worried before, he sure has a good reason to start. No, se meni näpsäkästi. Sitten lopulta. Sano Valoria. Still have some beacons left to find before the Forerunner sequence is complete. Which one's next? Pari sotilasta elossa. No okei, yksi. Right behind you, sir. On your six. Spartan. Katsotaan, mikä tää sotatilanne nyt on. Useampi FOB, mikä voisi vallata. Melkein toi Banshee kannattaisi varata siihen, että kun lentelee paikkojen välillä, niin asiat tapahtuu huomattavasti nopeammin. Siirtymisiin käyttää. Käyttää sitä lähinnä. Marinit hoiteli se. Tuo kyllä pystyy pistämään noin marinit ihan hengiltä. Vähän on muuttunut nää maisemat tässä nyt. Tei hirveesti. Se on tapahtunut jonkinlainen liikenneonnettomuus.
tästä vasemmalle ja tuonne alas. That fob belongs to the banished. It should belong to us. Sehän boksat. Hostiles around Fob Juliet. I think we're ready to claim it. I'm here. What are my orders? I'm hit! Chief, the banished are overrunning the hangar. Oh, we have to get moving! Sergeant Griffin, get the captain to a dropship. Now. And what about you? I'll hold them off. You always do. Give them hell, 117. Capture confirmed. Another fob secured for the UNSC. Look around. You can see where the ring has been slowly trying to repair itself without the Spire's help. Pretty impressive for 6 months, huh? Imagine what it could do if we left it alone for, I don't know, a few million years. Olisi varmaan ihan niinku uuden verone. Mutta joo, hei. Tää oli. We'll need more data to reconstruct the Forerunner sequence. Let's find the remaining beacons. Hyvät pelit oli ja tosiaan niinku täytyy tässä näin niinku miettiä saunaan menoa ja tän jälkeen ehkä jotain muuta pelata. Kuittaan tällä kertaa täältä. Nyt tässä lähetyksessä oli sentään äänet.